No niin, tossa. Tai ilta on mennyt ihan mukavasti. Mä oon löytänyt ihmeellisiä videoita tossa. Kattellut sellaisia, niin kuin, kuinka kestää tietyt iPhoneit, montako niitä. Ja sitten viimeisenä oli iPhone 6 Plus. Eli iPhoneista uusimpaan iPhoneiin tiputetaan ensiksi alaspäin näin. Ja sitten tiputetaan näyttöellä. Miten sen, meneekö näyttö rikki vai meneekö ihan tavallisesti tiputetaan puhelin tosta vai miten se tiputetaan näyttö edellä, niin kuinka ne kestää. Niitä oli löytänyt sitten, sit mä olin löytänyt semmosia ihmeellisiä, että annettiin semmosella niin kuin sähkö, mikä hitsiltää tää, niin tän annettiin iPhoneille semmosella niin kuin laitteella, missä tulee sähköä siihen laitteen, siinä on semmoset metalliset jutskat, että kun painaa nappia, niin se antaa sähköä. Semmosella sähkösokkijutskalla niin kuin annetaan sähköä iPhoneiin tai sitten rälläkällä vedettiin iPhonea tai sitten laitettiin tonne Coca-Cola laitettiin tonne paistinpannulle ja keitettiin paistinpannulla ja sulatettiin Coca-Colaa ja sitten laitettiin puhelin sinne ja katsottiin mitä käy ja raaputettiin pintaa puhtaaksi ja tollasta. Ja sitten oli, että hakattiin tuolla lekalla Samsung Galaxy Note 4, hakattiin tuolla sillä, että hakattiin kunnolla sitä niin kun, sitä, että se meni ihan paskaksi. Kaikkea muuta tällaista. Ja nyt se tekee iPhoneille niin, että se kahdella jollain ilotulitteella räjäyttää puhelimen, niin pitää katsoa se vielä tuossa. Tällaisia videoita mä oon löytänyt tuolta tuossa. Ja sitten mä oon maistanut tätä suklaata. Erittäin hyvää suklaata. Nyt se on jääkaapissa. Niin katsotaan, miltä se maistuu, kun se on ollut. Se oli vähän tuossa kahvin kanssa, kun mä otin tuossa. Kun mä tulin, niin se oli tuossa ollut niin kuin itse kun tätä on hankala saada. Ottakaa perkele tuolla, kun mä en saa sitä yhdellä kädellä millään. Pakettia en saa yhdellä kädellä auki millään. Nyt mä saan testipalan täältä. Nyt kun se on ollut jääkaapissa tätä suklaata, niin maistetaan se testataan. Kyllä se vaan on 5/5 tää suklaa. Kyllä se parempaa on jääkaapissa. Heti kun se sulaa, niin se on ihan, ei mistään kotosi. On paljon parempaa suklaata heti jääkaapissa, kun se on ollut siellä. Joo. Eli on hyvä suklaata. Voin sanoa, että 5/5. Pitkästä aikaa tää suklaa on hyvää. Tämä suklaa. Mä menen ottaa minttua. Mut sitten en ottanut sitä onneksi. Mut tää pähkinä on paljon parempi kuin minttu. Joo. Mä rupeen syömään suklaata tässä ja juomaan vettä, niin tässä se vielä ennen nukkumaanmenoa lähtee ilta mukavasti. Ja tämmöstä. Ei muuta kuin pähkinää suklaaseen tunnelmiin täältä. Ja akkukin loppuu. Enää 5 minuuttia. Näyttää jo keltaisella kohta akku loppuu näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän. No niin, nopeasti tässä vielä. Joo, nopeasti tässä vielä, että tossa laitoin aamukahvit valmiiksi ja laitetaan hyvää syntymäpäivää Timo Maliselle. Timo Maliselle laitetaan hyvää syntymäpäivää onnittelut tästä. Ja ei muuta kuin vielä kerran näihin kuvia tunnelmin täältä.